Tarko tuossa laajista, että on kyllä tehokas siihen käyttöön. Kysymys. Kahteen kerrokseen rakentamisasia. Sitä voisi ajatella, että tehtäisiin alaspäin, mutta sitä ei voi tehdä, kun se on tällä hetkellä niin jyrkkä. Että kerran 20 vuodessa juna on vierinyt rautatieasemasta sisään. Eli se on nyt jo liian jyrkkä. Eli se on alamäki. Eli se on 7 metriä eroa Pasilan ja päärautatieasemaan välillä. Sitten jo toinen vaihtoehto, että tehtäisiin niin kuin kansi päälle. Sehän olisi hienoa, että vaihteet kääntyisi ja muuta. Mutta se on täysin mahdoton, koska meillä on nyt jo toi rata-alue niin täynnä, että talvisin niin kuin liikenne häiriintyy. Raiteet on niin lähellä toisiaan, että jouduttaisiin niitä viemään kauas toisistaan, kun sinne tulisi pilareita ja muita. Niin se on, sitä on niin kuin mietitty, mutta se on niin kuin toimimaton vaihtoehto. Eli se ei ole mahdollista. Ja sitten jos ajatellaan Helsingin niin kuin liikenteen tämmöisen niin kuin järjestelmän toimivuuden kannalta, niin on tärkeää, että kaikki junat tulee jollakin tavalla keskusta-alueelle. Ja näillä yhdistämällä nämä kaksi asiaa, eli nykyinen rata. Hei, miksi on tärkeää, että menee keskusta-alueelle? Sitä mä ihmettelen kanssa. Mä oon itse käynyt 5 kuukautta töissä Tampereella joka päivä, ja mä olisin ihan hyvin voinut meillä lähijunatiksi. Niin, kun tähänkin asti se on toinen. Ei ollut mitään ongelmaa. Niin, kenelle se ongelma? Minä sitten. Joo. Jos ajatellaan niin tämmöistä, jollekin käy näin, ja se on ihan hyvä, että niitä vaihtoehtoja käytetään. Mutta jos ajatellaan niitä isoja ihmisvirtoja, mitä näissä varoennissa lasketaan, niin silloin tämä lopputulos on se, että se, jos pisara, kun se jakaa ihmisjoukkoja eri paikkaan, saadaan paljon paremmat joukkoliikenneyhteydet, esimerkiksi metrovaihtoehdot, mitä tällä hetkellä on pääasemalla. Saadaan paljon toimivammat yhteydet ihmisille mennä junaan näiltä maalaiselta asemalta kuin nykyiseltä asemalta. Niin saadaan toimivampi, houkuttelevampi järjestelmä. Kysely, mitä nämä suuret ihmisvirrat on mielestä. Siitä on olemassa joku kysely. Me ei halua. Haluatko se jatkaa? Missä se? Tuliko se täältä se vinkki? Ei. Okay. Jos mä puhun näistä taustoista vielä, jotka tähän liittyy, niin nythän me varaudutaan siihen, että Helsingin seudulla tai niin kuin Uudenmaan maakunnan alueella niin väkiluku kasvaa noin 400 000 asukasta, kun tullaan 2030-luvulle asti. Että 70-luvulta tähän päivään mennessä niin on kasvanut 400 000. Ja nyt se, miten se näiden uusien ihmisten liikennetarve hoidetaan, niin kyllä kaupunkisuunnitteluvirastossa me nähdään, että raideliikenne, raskas raideliikenne metron tai rautateiden kautta on se tulevaisuus. Et me ei voida antaa sellaista löysää, että kaikki ostaa sitten lisää autoja ja siirrytään siihen autoliikenteeseen. Joten tullaan myös siihen, että pitäisi rakentaa lisää ratoja. Nyt me ei hyväksytä sitä, että Helsingistä poistetaan esimerkiksi toinen kaukoliikenteen asema, keskusta tai Pasila, vaan meidän mielestä Helsinkiin pitää rakentaa lisää rautatieasemia, jotta tämä liikennetarve pystytään tyydyttämään. Ja se on niin kuin yksi tausta myös tässä, että miksi meidän mielestä kaukoliikenteen rautatieasema pitää sijata sekä keskustassa että Pasilassa, samoin kuin lähiliikenteen asemat myös.